painattajan. Onhan siellä vielä vajaa puoli tankkiä. Nyt tauko eli. Jos tosta vielä vetää, mitä nyt pensa riittää? Joo, tästä tuli ajettu eilen. Ja tosta. Ei toi enää paljon kasva toi ruoho. On se vähän siistimmän näköistä, kun ajaa lehtiä vaan niin perin. Joo, nyt Karjalaa. Aamunavaus. Aamunavaus. Näihin kuviin. Hikihän tosta tulee, saatana. Sokerit on sen verran ylhäältä aamusta, niin näin. Kyllä se tästä. Normi lauantai lähtee taas käyntiin. Näihin tunnelmiin. Hyvää päivän alkua kaikille.